Remo täällä ja jatketaanpa Franchise Modea Edmontonin Oilersin johdossa osa kolmonen, jakso kolmonen, tässä näin. Ja mihin asti päästään, missä ajassa, se on vielä mysteeri, mutta mulla on tässä paljon kaavailuja alla. Elikkäs, voisipas katsoa vähän kalenteria tässä, että missä kohtaa ollaan ja mitä on tehtävissä. All-Star Break on nyt semmonen, että vaikka se nyt on tossa, niin mä en nyt tiedä, miten sinne pääsee. Ei tässä franchise-modissa ei nähtävästi pääse pelaamaan All-Star-matsia. Mä en ainakaan tiedä, että siinä olisi mitään logiikkaa tossa. Tällä hetkellä taitaa olla 12 kotivoittoa, kun omistajan tavoitteissa oli 17, niin katsotaan, että 17 tulee sieltä täyteen, kun tässä nyt on vielä pelejä jäljellä vielä paljon. Ja kun täältä katsoo, niin no, siinä on se 1, 2, 3, vähän semmoset about 1, 2, 3, 3,5 viikkoa siirto takarajaa. Ja mä tiedän jo about, että mitä mä oon tekemässä tässä. Ensimmäinen siirto, millä me aloitetaan tässä, on, että me myydään Cam Talbot. Mä oon kattelut noita kokoonpanoja, mä oon muokannut niitä vähän tässä välissä. Mä oon kattelut niitä hintoja täällä Arena ja palvelussa. Mä oon muokannut niitäkin tässä välissä, että niitä nyt ei tarvi tehdä. Että mä niinku korrasin niitä sen palautteiden mukaan, niitä kioskihintoja siellä, mitä siellä oli taas vaihteeksi. Mut ei muuten sitten mitään ihmeellistä. Jotenka, lähdetään kattelemaan vaihtoehtoja, että mikä joukkue näin ensinnäkin olisi valmis ottamaan tämän Talbotin täältä, kun mulla näitä vaihtoresursseja on, koska jos kaikki menee hyvin, niin mun pitäisi päästä kyllä hankkimaan yksi maalivahti tässä vielä. Elikkä Talbot ja sitten joku semmonen joukkue, mikä sen haluaa. Plus, että sillä on varaa siihen vielä. I'm not getting fucking anything here. Okei, siis. Mä kaavailin nyt tämmösen treidin Arizonan kanssa. Talbot, Sekera, josta nyt on hyvä päästä eroon tässä näin. Sillä on 5 vuotta jäljellä ja siis oikeesti siis se on niin myrtsi, että ei vaan. Kolmas kierroksen varas Bostonista, joka hankittiin jo aikaisemmin, pari seiskaa ja no se nyt on siinä vaan täytettä huvikseen. Ja tuolla on se nelonen, mikä vähän laskee ja sitten Zbynek, Mihal, Ryan White, niillä sitä palkkaa, kato kun Arizona on 50-50 sopimuksessa, kun meneekö läpi? Ei mene. Kato, kun mä pääsisin samalla noista Sekerasta sekä Talbotista samanaikaisesti eroon, niin se olisi kyllä niin helppoa. Se olisi kyllä niin hauskaa ja hassun hauskaa, mutta silti mä otan täältä tämän kauditin, mutta en mä kyllä tähän vielä luovu. Toi näyttää menevän liian helposti läpi yhä, joten koetetaan vielä sitä nelosta siinä, jos se ei mene. Joo, tää meni kyllä aika fartiksi nyt loppujen lopuksi, kun miettii, mutta ei voi mitään. Pistetään sinne tuon Bostonin kolmonen. Joo. Oho. Joo, siis tämän ajan tuhlauksen määrä oli siis ihan huikea. Kuten te näette, niin mulla on selkeästi kovemmat vaihtoarvot täällä, mutta nähtävästi kun täällä ei ole yhtään semmoista punaista, niin tää on ihan mahdoton. Joo. Ei onnistunut treidit, mä en lähde niihin treideihin. Noi oli ihan älyttömiä noitten siis ei vaan. Päivällä eteenpäin. Koitetaan uudestaan. Jaha, tähdistöpelissä länsi voitti idän 5-2, selvää. Okei, tämän päivän yritys New Jerseyä vastaan. Niillä on palkkakatossa tilaa siis ihan älytön määrä. Ja no siis, ne haluu Talbotin. Siinä on oikeastaan kaikki, mitä tarvii näitä osin tietää. Kaiken hyvän lisäksi ne haluu vielä se kerrankin siihen vielä päälle. No, sehän on mukavaa. Ja mitä mä teiltä haluun, New Jerseyllä nyt itsessään ei kyllä mitään kauhean ihmeellisiä oo. Mutta ykköskierroksen varausvuoro. Ja ne haluaa sitä eroonkin vielä. Joten tästä pitäisi tulla helppoa. Aha, yli 45 kenttä pelaa ja sitten otetaan täältä joku prospekti. No niin, nyt alkaa näyttää paljon paremmalta jo heti tähän alkuun. Ne haluaisi Michael McLeodista eroon. No tämähän olisi ihan hölmöä. Ei siinä ole mitään järkeä omasta mielestä, mutta no jaa. Raitin sentteri, 75 aloitukset. Ai että, nyt kaavaillaan ja nyt näyttää hyvältä. Ja mitäs muuta te haluaisitte kenties? Benoit Pouliotista, niin mun ei kyllä alun perin kyllä pitänyt luopua, mutta sen vaihtoarvo vaan näyttää niin houkuttelevalta. Kattokaa miten hullun treidin mä nyt kaavain tästä. Talbot, Sekera, Pulio ja sitten Devilsin ykköskierroksen varaus McLeod, Paddock ja Mackenzie Blackwood. Kaikki punaisella, kaikki vihreällä. Pitäis mennä. Okei, sitten ei mene tolla läpi, joten seuraava vaihtoehto on koittaa vaihtaa Blackwood Quenville. Meneekö läpi? Ei.
No, sitten viimeinen vaihtoehto on, että se Blackwood otetaan alas Gwenvillen kautta ihan vaikka tonne Swansiin. Ja nyt pitäisi mennä. Ja se meni läpi. Näin. Eli sinne meni Talbot, Seker, Pulio ja huippuprospekti McLeod tähän suuntaan ykköskierroksen varauksen kanssa. Nyt meni hyvin kyllä. Ja pääsi kerralla eroon noista kaikista järkyttävän suurista sopimuksista, mitä tuolla oli kaikilla. Pulio, Talbot, Seker. Mä nostan Rakhovinan taas ylös, koska no miksipäs ei. Siis antaa olla. Koska mä oon kaavailemassa toista maalivahtikauppaa sinne siirtotakarajalle nyt sitten. Nämä siirrot aiheuttavat sen, että joukkueesi alittaa NHL-palkkaminimin. Jaa. Vetestulla on nykyinen asenne tommonen, niin minäpäs nostan Vetestun vaikka, kuulkaas, ykkösketjuu tohon noin. Joku haluu pelaaja tapaamisen, se on varmaan se joku uusi jätkä siellä, ja nyt mä tiiän, että se on se vaativa, mikä kannattaa olla siellä näissä kaikissa pelaajatapaamisissa. Joku Brandon Baddock, et kadu hankkimista, niin todista, että teit oikean päätöksen. Minä sanon, että vaativa. Ja ei ollut vaikutusta. No ei sitten. Joten eipä tässä sitten enempää. 30. tammikuuta. Ja tästä simuloidaan sitten tonne siirtotakarajan edustalle. Eli pistetäänpäs vaikka tohon noin. Ja tästä lähtee. Että mitäs kummaa. Loukkaantumisia varmaan tulee taas aika tiuhaan tahtiin. 4-3 voitto Minnesotasta. Ja has. Mitä? Vaihtotarjous. Henriks. Edmonton 2. Edmonton 3. No toi 18 ensi vuonna. Mut toi 2017 on tänä vuonna. Ne antais Martin Hanzalin siinä. Ai. Arizonasta oikeesti. Vissi, mua kyllä houkuttais hyväksyä tää. 2017 2, 2018 3, ne on kyllä aika kovia varausvuoroja. Mutta kyllä niitä prospekteja on jo aika paljon ja mulla on niitä ykköskierroksen varausvuoroja nyt 5 kappaletta jo ensi draftiin tässä. Mikä on ihan älytöntä sinällään, se on tämä hyväksyntä. Kyllä. Näin ja pysäytetään simulointi. Siitä 5-3 tappio Hurricanesille, 3-1 tappio Nashvillelle. Martin Hanzal, kyllä. Tommonen jätkä oikeesti tiimiin. 3 viimeisen ketjun hyökkään, pistä sen 3. sentteriksi tosta noin. Silloin kyllä kovat oman pään statsit. Ja pistetäänpäs kuulkaas ihan tosta noin erikoistilanteet ja ykkösalivoimaan tästä näin heti saman tien. Ja Hanzalin kanssa on varmaan sitä pelaajatapaamista ja mä pistän siihen vaatimaan, mutta voihan ne nyt sentään lukee ne, että mitä sillä nyt on asiaa siinä, että. Asenne ei ole, niin toisen joukkueen kaupatuksen joutuminen on suuri muutos, mutta saan sinut vielä ylpeäksi päätöksestäsi. Ja otetaan se, että vaativa. Minusta teemme hyvin varsin hyvän kaupan, joten älä tuota minulle pettymystä. Otti vahvan sävysi hyvin. No niin, näin. Kuitenkin tässä vielä 4. päivä helmikuuta, niin mun pitää tehdä. Mä vähän luulen, että mun pitää tehdä investointia tuota tulevaa treidia varten. Ja napata täältä nyt jotain ja vähän nopeesti. Niin kuin joku Jared Cowen. Mä tarjon tälle Cowenille saman tien 3,5 miljoonaa palkkaa ja painaa, että tarjoussopimusta. Mutta mennään sitten simuloimaan ja kun se on 70 maalivahtipelissä, mennään sitä, että Rakhovina on varmaan seuraavassa pelissä maalis, mutta ei se haittaa. Ja me simuloidaan. Simuloidaan vaikkapa tähän 19. päivään. Ja katsellaan, että miten menneepi. Jahas. Asennemuutoksen jääaivoksi. No niin. Muhkea sopimus, joo. Jahas. Ai. Devils halusi kaupata Talbotin takas. Eberle. Sorry, no can do. Ja simulointi jatkuu tästä. 4-1 tappio Montrealille. Okei. Okay. Slepyshev asenne, se on kyllä hyvä. Aha, Griffin Reinhardt. Ai. Pistetään vaikka Doherty. Antaa olla sitten. 16. Voisin me jonnekin ylivoimaan pistää, mutta ei nyt oikeasti sit muuten. Pitää katsoa vähän noita pakkipareja silleen jänskästi. Jotenka. Bolli. Ei, 0,94 ketju. Ei. Hylätään.
Ei kiinnosta tommonen nyt sitten. Chicago vastaan. Eka peli kahteen viikkoon. 3-1 tappio siitä. Ja sitten on kykyjen etsijän vuoro. Ja muistaakseni viime videosta tää meni silleen, että puolustajat viikko 2 tällä kertaa. Joo. Ja simulointi jatkuu. No niin. 3-0 voitto Phoenix Jazz. Joo. Haluu jotkut tavata. No sitten siirrytään asenteeseen ja pistetään taas vähän vaativaa. Mitäs Draisaitlilla on? Joukkueen mitään sanoton peli on ollut häiritsevää viime aikoina. Tavataan pelaaja. Hei, sinun on hypättävä kaukolla ja todistettava minulle, että pystymme parempaan. Vaativa. Ei ollut vaikutusta. Okei. Ei siinä. Laskiko sen asennetta jotain hauskaa sitten näiltä osin? Onko se mukaan täällä jossa? Ei, se on vielä hymyilevä. Okei. Tuskin siellä muilla oli mitään sanottavaa, mitään asiaa mulle sitten. Oi, siellä on mikä toi on? Nyt mä huomasin toi. Mitä? Säkkäsiän. 3. maaliskuuta. Okei, mulla pitäisi olla näitä jätkiä täällä. Korjataan stolli tältä erää kaikissa. Mennään sitten pois kai. Mutta nyt pysäytetään simulointi. Mennään katsoa, mikä täällä areenan taso kakkosessa oikein on. Ykkönen jotain siellä, jotain pitää päivittää. Se on alakatsomat. No, sitten me päivitetään alakatsomat. Mennäänpä sinne nopsakkaasti. Ja painetaan siitä, että korjaa. Okei, täällä muutakin on aika paljon huonoa, mutta sitten tässä olisi tää parkkipaikka ykkönen, omistajan tavoitteiden vaatimus. Tääkin voisi päivittää, ja kyllä areenan budjetti on kyllä aika vähäinen tuolla, en tiedä, mutta simuloidaan tohon noin. Jahas, hyvää työtä. Odota, että asettamani tavoitteet saavutetaan. Jatka saman malliin, saat varmasti jatkoa, kun se aika koittaa. Onnistui. On lisännyt 15 tonnia. Okei, selvä. Ok. Älä nyt sokeraa mua tässä. Chicago vastaan toinen matsi. Ja siitä 4-1 häviö. Okei. Tää on sinänsä niin ironista, että tässä on Tampa just ennen tuota siirtotakarjaa vastassa, koska nyt tehdään se treidi. Se treidi. Maalivahdista. Mitä mä oon kaavailu tässä itse asiassa. Ja siis tää treidi on kaavailtu siis niin hyvin, ja se tulee siitä, että Tampa on nähtävästi niin menestyksen halunnut, että ne haluu treidaa Andrei Vasilevskin pois, ja minäpäs nappasen sen täältä niin kuin niin nopealla tahdilla, että huhhuh, koska siis, no, vaihtoarvo on kova. On kova, mutta mä itse asiassa ennen tän videon aloittamista, niin testasin jo silloin tammikuun lopulla, että mitä kaikkea tätä varten pitäisi oikein pistää tuohon vastineeksi, sitä on kyllä aika paljon. Joten tämmönen. Ja tästä, jos menis läpi, niin kyllä höllis. Eberle, Vasilevski on ne pääpainot, mutta sitten 2021, 19.2, 22, Kirkland vastaan Namestnikov ja Kondra. Jos Kirklandi ei mene läpi, niin sitten mä heitän sen Dohertin siihen yköseltä ja menee läpi sitten, tai ei ihan samaa, menee yli arvot, mutta kuitenkin ehdotetaan kauppaa. Huhhuh, kaukalossa nähdään, meni aika tiukilta. Oho. Ja kyllä tulee, sinne meni Eberle. Sinne meni kaiken näköistä. Kaikki näköjään menetti asennetta Eberlen kauppaamisesta. Ja näin ollen siitä Cowenin sainauksesta johtuen 3,5 miljoonaa. Niin. Tuo joukkueen palkka nousee, kun nouseekin vielä yli sen alimman rajan yläpuolelle. Mikä oli siis suunnitelma alun alkaenkin, kun mä näitä treidejä täällä toteuttelin. Tästä näin nostetaan vielä Vasilevski NHL ja pudotetaan Rakovina alas. Ja kyllä on kovat maalivahdit vielä loppukaudelle tässä. En tiedä, se varmaan johtaa siihen, että vähän vähemmän tulee sitten niin, no, tappioita, että tänkkaus meni nyt aika hyvin tuossa vähän aikaa, kun oli vaan Rämö ja Rakovina siellä, mutta nyt on sitten tilanteet vähän muuttunut. Ja mikä parasta tässä, niin Namestnikovilla on oikeasti ihan niinku kehityspotentiaaliakin jopa. Se on lefti, joo, 3 viimeisen ketju hyökkäjä, joo. Jos vertaa tässä Värtsi vs. Namestnikov kuitenkin, niin nytpä tehdäänkin sitten silleen, että kun kerta tuo on poissa tuo Eber, niin pystyy nostamaan nyt Värtsin ylös, stolli tohon, eiku hetkinen, Bros. Bros on vasenkätinen, niin pidetään stolli tossa, tai sitten, no joo, anti olla, joo, kyllä tää käy. Tai sitten kun Letestula ei nyt nähtävästi ole kivaa, tuon nostetaan stolli ykköseen, joo, just näin.
ja Vasilevski, joka tulee varmasti olemaan aika lailla tämän organisaation vakio kasvo maalisuulla seuraavat 10 vuotta tässä. Voisi jopa sanoa, kun se on vasta 32, kun GM-mode päättyy, tai 33, että hyvä tilanne siltä osin. Otetaan Cowheni takas kokoonpanoon nyt sitten se huikealla palkalla. Mulla ei ole oikein enää mitään niinku... No niin, vois jotain treidejä totta kai vielä tehdä täällä näin. Elikkä mulla on palkkakatto nyt 62,8 ja se näyttää hyvältä. Mun piti vielä ainakin yhdestä pakista tehdä tarjous ja se oli tämmönen kuin... Jeremy Ruasta San Joseen kanssa. Ja kyllä vaihtoehtoja löytyy. Mulla olisi nyt tää esim. Tää Doug Herty täällä. Näin, siitä voisi ottaa kyllä pienen niskalenki ja pistää sen vaikka vaan straight up tästä, mutta koska eliittipotentiaali, niin sehän olisi kiva aina. Mä niinku ajattelin, että mä voisin tehdä näin. Doherty ja Morots, josta mä otin palkasta 0,2 milliä takaisin, silloin yksi vuosi jäljellä, joten ei silloin mitään väliä. Rua ja kaksi kolmoskierros sen varausta. Ja meni läpi, oho. Että näin. Okei, tehdään sitten trade Calgaryn kanssa Sam Bennettistä. Se on tossa noin, ja se on vasta 20, ja se on silti niinku 82 overall. Siis kyllä. Haluuks ne multa mitään varausvuoroja? Kenties. Ei, no ei sitten. Ne haluis Vasilevskin, joo. Kyllä mä uskon, että sä haluisit Vasilevskin. Mike Richards vois luopua siitä. Silloin jotain vaihtoarvoakin, ja muut löytyis paikkaa ja kyllä jostain tuolta noin, joka tapauksessa. No aika lähellä palkkakaton rajaa tuolla, mutta mä luulen, että mä pystyn tän jotenkin kiertämään. Itse asiassa kauan niin ei kannata myydä, siitä menis kyllä jotain GM-mainetta tai jotain, Letes tulee jotain asiaa. Letes näyttää kyllä ärsyttävältä, mites näiden palkat? Kraibaa vaan 0,95, se menee silti, ei mene edes yli, okei. Okay. Hei, tää voisi mennä melkein niinku straight up, mutta ei, kun mä pistän tohon hirveen kasaan jotain hyödyttömiä vaihtovuoroja. Miten ne ei luovukaan tosta Benetistä noin helpolla? Kummallista. Se on oikeesti älytöntä. No mä pistän tähän vielä vaikka jonkun Bogdan Jakimovin siihen päälle. Kattokaa miten toi vaihtoarvo on nyt siis ihan epätasapainossa. Mutta tää ei mene kuitenkaan läpi, koska mä tiedän sen, että se meni läpi kuitenkin. Okei, anti olla sitten. No niin, toi oli kyllä huono trade. Voisi sanoa, että on tuossa liikaa, mutta nähtävästi Calgary ei vaan niin helposti ollut siitä luopumassa, mutta kyllähän tämmönen eliittipotentiaali jätkä, niin siis oikeesti. Kyllä lähtee. Tuosta noin Bennett sisään korvataan kaikissa ketjuissa. Mikäs sen rooli on? Kolme viimeisen ketjun hyökkää, se meinaa sitä, että sille aukee paikka, koska sillä on 7-8 aloitukset, niin kolmas sentterinä tuossa noin, eiku hetkinen, Hansaal on siinä noin, pistetään laitaan noin, nostetaan tuosta noin, Letestu, Burrows noin, niin kelpaa mulle vallan mainiosti. Ja sitten täällä on vielä puolustuksessa tommonen virhe ja siihen tulee tilalle vielä joku äijä niinku Pardy, noin. Huhhuh, on tässäkin kyllä sekainen joukko. Mutta se on onneksi vaan tää eka kausi, koska nyt loppukausi sitten lähdetään tankkaamaan. Ja onks mulla vielä jotain tradeja, mitä mä haluaisin tehdä? Shveshnikov on taas eliittimatalla 10 pykälää heikompi kokonaisuus kuin mitä Benetillä, mutta silti pitäisi yhä lähteä aika yllättävän helpolla. Katsotaan nämä varausvuorot täältä. Ei ne halua mitään. Ne haluaisi Rämön. Voisi luopua Rämöstä. Eikö sillä ole vaan yhden vuoden sopimus mulla? Voisi luopua Rämöstä kyllä itse asiassa. Mulla ei kyllä oikeasti ole enää mitään trade assetseja Shveshnikovia varten. Mulla ei siis oikeasti ole paljon mitään. Voisi vaan luovuttaa. Mulla on kuitenkin niitä varausvuoroja aika paljon. Antaisiko Shveshnikovin olla? Ja lopetetaan nyt nää vaihdot tää. Joo, musta tuntuu siltä. Antaa se Shveshnikovin olla. En mä sitä hankikkaan. Keskitytään nyt tähän loppukauteen ja siihen, että saatais mahdollisimman huono sijoitus, eikö niin? Eikö niin, kyllä. Jahas, täällä on jollain asiaa. Letestu, kemia nykyään etäinen. En ole varma, miksi pääsit hankkia toisen pelaajan, jolla on sama rooli kuin minulla. Hoi! Oh, damn! No niin, sinun on tehtävä kovemmin töitä ja näytetään minulle, kuka ne lisää minulle ansaitsee. Hyvin. Oho. Katos. Letestu on ongelma pelaaja. Joten sitten todellakin mennään sen siirtoraja yli. 98-98-5 kuitenkin. Mennään siirtotakarajalle ja siitä yli, kohti ääretöntä, niin sanotusti. Ja hassi.
No niin. 4-3 rankkari häviö Tampalle. Ja tästä näin siirto takaraja. Mulla ei ole mitään tehtävissä. Mennään yli siitä. Pukukopin kemia 66. Se on vähän. Mutta joo. Simuloidaan ensimmäiseen päivään asti ja katsotaan vähän tilastoja ja sitten päivitellään kioskia sun muuta tämmöstä hauskaa, jota on varmaan jäänyt päivittelemättä tässä, kun ollaan pitkin vuotta jo kulutettu omistajan tavoitteiden päivitys. Ai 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 ai, siellä on varmaan päivitetty kotivoittoja 20, no niin. Oho, yllättävää. Inhottavaa, sanon minä, kyllä tommonen. Jaha, sitten on kykyetsijät valmiina täällä ja mennään sitten tehdä Quebeciin viimeiset muutokset, maalivahti viikko. Että saadaan mahdollisimman paljon arvioituja pelaajia. Zach Cassian voi palata kokoonpanoon. Ja nyt tulee ongelma. Oi, Draisaitlin kokonaisuus nousi. Nousi yhdellä. Loistavaa. Samoin Nugent Hopkinsin. Tuliko täällä jotain päivityksiä nyt kerta? Cassian tulee takaisin. Benetti on niin nuori, että sitä voi tämän loppukauden peluttaa ykkösessä. Vaikka se ei oo sen rooli, koska muualla ei oo sille nyt tässä kohtaa tilaa, niin tehdään näin, että pistetään se sinne ja otetaan Cassian kokoonpanoon Stollia vastaan. Noin. Poistutaan paikalta. Jatketaan simulointia hieman. Nashville 3-1. Muokataan vaihdettavia pelaajia. Ai niin joo, oho, ei se ollutkaan se siirtotakaraja vielä. Siis ei mulla oikeesti oo mitään. Antaa olla, mennään pois täältä. Toihan oli buginen. Noniin, eka päivä. Siirtotakaraja, katsotaan mitä tapahtuu. Ei nähtävästi mitään ihmeellistä, joten mennään sitä yli vaan. Ja noin, puukopikemia 63, no se on kyllä brutaali. Siis se on ihan hävyttömän huono. Statseissa McDavid ei kyllä paljon pisteitä tuossa helmikuun aikana tehnyt. Se on valahtanut alle piste per peli jo nytte. Pärtsillä on kyllä hirveästi pisteitä. Ja onko se kokonaan? Kyllä se on nyt noussut se kokonaisuus. Loistavaa. Pärtsi nousi kokonaisuudessa hieman. Yes. Kyllä. Jotenka. Tuleeko se kummallisesti siinä siirtotakarajalla ne legit nousut sitten tai jotain muuta vastaan? Mutta kyllä tää on kyllä hämärän näköistä tää meininki täällä. Aika monella on täydet pelit, mutta sitten ei monella kuitenkaan. On kyllä kummallista. Nyt Kondra joutui mulla heti sitten vilttiin, kun se tuli tähän jengiin. Mutta sitten maalivahdit. Entäs maalivahdeissa sitten? Kyllä hyvältä näyttää. Ai että, Vasilevski. Joku Vasilevski eliitti legitillä. Koko liigan maali vahdeissa. Täältä löytyy tällä hetkellä Lundqvistilla on peräti 59 matsia pelattuna ja sitten päästettyjen maalien keskiarvo. Jones 2,11, 89 kokonaisuus maalivahti, torjuntaprosentti. Quickillä 93,1. Joku Korpisalo siellä taas, joka on jo 84. Ai jahas, no niin. No sehän on mukavaa. Kannattanut se Korpisalo hommata ennemmin kuin tuo Vasilevski, mutta Korpisalo eipäs ollutkaan vaihdettavien pelaajien listalla sitten taas. Ja hyvä täällä, että Fukale ja Brossois pelaa niin täsmällisesti kuin ollaan voi, mutta miksi Brossoisin kokonaisuus vaan nousee, mutta Fukale ei paljoakaan? Sitä en tiedä. AHL:ssä pisteet tällä hetkellä menee siten, että kun about... No, tommonen osa kaudesta on pelattuna, niin siellä on Puljujärvi, joka on noussut jo 80 kokonaisuuteen. Lander ja sitten Petania, Slepyševi. Puljujärvi vaan nousee, siis oikeesti se on niin biisti vaan. Tällä hetkellä AHL, koko liiga, Bakersfield on viidentenä, eli AHL:ssä ollaan menossa pudotuspeleihin ja kovaa voidaan niitä seurata sitten hyvin tossa sitten myöhemmin. Mutta muuten niin ei olla siis edes tuolla niinku vasta viidentenä. Siis tää on ihan älytöntä. Ja täälläkin on sijoitus tosin 26. No se on kyllä positiivista näin ollen. Mites näissä budjeteissa? Eikös näitä nyt pitäisi vähän niinku... Mikä markkinointibudjetti tai... No hetkinen, toimintabudjetti. Antakaas nyt tänne näin. Areenan toiminnot. Antaas vähän tota
lisää budjettia areenan toimintoihin, koska tuolla kertaa oli jotain käytettävissä olevia varoja, niin sittenhän me tehdään näin, että noin, ja tallennetaan budjetti. Vähän lisää joustoa tuohon areenan käyttöön. Miltä sitä joukkueiden sijoituksessa ja myynnissä oikein näyttää tällä hetkellä? Tuotot on, mitä on, ja mä oon varmaan täällä ihan pohjalla. No niin, 26. Tuottoa ei oo niinku käytännössä ei nähtävästi mitään. Viimeiset 7 päivää, no tuohan on ihan hölmöä. Vuosi tähän saakka. Ja mä oon täällä 15. No joo. Eipä siinä. Mutta sitten, päivitä ja ylläpidä. Täällä on enää 2 päivää jäljellä. Voisi mulla olla 2 päivää vielä eteenpäin. Tuskin se mitään haittaa tässä. Parkkipaikka 1, 100/100. Ja tuolla sitten tehdään asioita, kun on tarvis. Mutta nyt sinne hintoihin. Eli mikä on pielessä? Club seat ei kannata ostaa. No sittenhän me lasketaan niitä vaikka 5. No joo, anti olla sitten. Täällä. Vesipullo on todella kallista. Popcorn, vesipullo, popcorn. Eli täällä oli terveellinen juoma liian halpaa. No sitä nostetaan 5,50. Iso popcorn. No, se on kuulemma liian kallista. Lasketaan 5. Popcorn on taas liian halpaa. Nostetaan 4,25. Mehu. Tuolla noin. Se on liian halpaa. Nostetaan 4,25. Sitten vesipullo oli liian kallis. Se on tossa, nostetaan, lasketaan 2,50, niin selvä. Valet, pysäköinti. Oho, tämmönen jänskä tänne tullut. Kiva. Eipä niissä ollut sen enempää. Sitten vedetään, kuulkaas, runkosarja loppuun tässä näin. Katsellaan, että miten ne kotipelit menee. Niitä 6 kotivoittoa tarvis vielä. Ja nyt kun on Vasilevski hankittuna sinne, niin pitäisi ne kyllä hoituu yllättävän helposti tässä vielä näin. Elikkäs. Kumpi oli koti ja kumpi oli vieras? Mistä sen näkee? 7-8-90 kaatoo. Simuloidaanpa tähän Anaheim-matsiin. Katsellaan, että miten menee sitten. Detroitia vastaan promoilta ja sunnuntai-matsi Adampardi loukkaantuu. Ai. Mä pistän vaikka hyökkäjän peluuttaa pakkia, koska mulla ei ole kauheasti pakkeja reservissä. Kuten näkyy, niin mä pistän siihen, kuulkaas, Erik Kondran. Näin. Nyt saa opetella Kondra pelaa pakkina. Joten näin Detroitia vastaan. 8-2 voitto. No kyllä. No entäs sitten, mitäs täällä tehdään? Mennään tonne Ruotsin liigaan. Ja 5 viikkoa olisi jo kolmasosa kaudesta. No se on kyllä vähän liikaa. Pistetään sinne kuukausi SHL:n hyökkääjille. Se kelpaa mulle. Kausikorttien markkinointi alkaa. Olemme käsitelleet kausikorttien uusimmista alaan osiokohtainen erottelu. Klubsit ala ylä aitiot, joten asetetaan lippujen hintoja. Kausikortit. Jos niiden trendi on ylöspäin, niin eikö näitä nyt sitten pitäisi pystyä nostamaan vähän? Okei, mä kaavailin tuommoista 2300, 5000, 115, 795, 02, 150. Ne on kaikki taas vähän korkeampia kuin mitä ne keskiarvoltaan oli, kun ne jakoi ne suositukset siitä. Niin. No niin, mainostukseen siirryttävää summaa. Siirrytään markkinointibudjettiin. Otteruliput ja kausikortit. Kyllä kausikortit tarvii, niin kuin siis yleinen mainostus, niin ja siis kyllä ne kausikortit vaan tarvii vähän enemmän, joten tehdään näin. Ja tallennetaan aikaisin, nyt paljon on tarvinnut miettiä sitä enempää. Joten jatketaan edespäin. Tästä näin. Mark Feinille asennetta, yes, 6-4 tappio siitä Islandersille, Dörssille, Lerssille. Adam Parnina sitten lähtee kontrapakistosta. Poistutaan ja jatketaan Pittsburghia vastaan. Ja kyllä on AHL-jengillä kyllä selkeästi parempi rekordi, sen kyllä huomaa. Tuossa 4-1 tappio Penguinsille, sitten on Canadiensi vastassa ja katsotaan, oi tuolla on, hei, mä huomasin tuon vasta, että tuolla on areenataso 4 nyt jo. Tyler Pitlick, oho, aivotärähdys, oi voi. Kondra taitaa päästä taas kokoonpanoon. Se on kyllä stolli nyt. Kyllä se oli stolli ja nyt jatketaan tosta noin, mä pysäytin simuloinnin, eikö niin? No. Joo, piti pysäyttää, koska täällä on näköjään areenan taso 4.
Ja kaikki on nähtävästi romahtanut samanaikaisesti. No se on mukavaa. Siis nämä korjaukset tarvii yli millin. Oho. No, ei nyt oikein voi mitään. Mä nyt kaivan sieltä budjetista sen, mitä siellä kaivettavissa on, koska nyt meni vähän pieleen tässä. Mutta eipä sillä nyt. Kyllä tämä asioilla on tapana järjestyä pitkällä tähtäimellä. Toimintabudjettiin kohdistetaan tänne ne kaikki, mitä jäljellä nähtävästi oli. Ja sitten on varoja jäljellä nolla. Ja sitten tallennetaan budjetti ja sitten kärsitään sen mukaisesti. Joten aloitetaan vessoista. Korjaa. Aitiot 5-6 korjaa. Areenan budjetti on kyllä ihan... Varat eivät riitä. Okei. No ei sitten riitä. Antiolla. Ei tässä paljon ole kautta enää jäljellä. Niin ei nyt voinut mitään. Rahat loppu. On tää kyllä hauskaa. Siellä ei voi oikein mitään tehdä enää, niin jatketaan vaan kalenterissa loppuun saakka sitten tämä kausi. Piti simuloida sinne Anaheimin matsiin, joten sitten mennään vaan. Bostonilta on mulla ykköskierroksen varaus takataskussa. Ja sieltä pitäisi tulla 3-1 tappio. Jehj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 
pelien kohdille. Tässä 4-2 voitto Vancouverista valitettavasti, samoin Los Angelesista. Ja sitten onkin, mä oon valahdellut viimeiseksi divisioonassa, se on kiva. 3 kotivoittoa tarvii oikeesti, siis... Katsotaan tässä nyt, että kumpi on kotijoukkue tässä. Jos on pelaa seuraava ottelu, kun mennään tänne pelaakkohalle, niin vasemmalla puolella on Edmonton ja koti on se, joka on oikealla puolella. Mä nyt aina unohdan näin, että nämä menee Pohjois-Amerikassa silleen vähän niinku päinvastoin, kun se on niinku versus tai sitten at jossain. Jotenka vetetään päivällä eteenpäin. Katteja näitä pelejä, että kun tää on kertaa se VS, niin oikealla puolella oli se VS. Ja tässä näin. Jotenka kun tähän San Jose matsiin tullaan, niin pitäs olla silloin 3 kotimatsia jäljellä. Ja nyt on Colorado vastaanut mahdollisuus ottaa edes vähän kiinni siinä tavoitteessa. Katsotaan miten menee. Ja Sam Bennett loukkaantui, no niin, korvataan Kondra joka paikassa. Ja sitten tämä katastrofaalinen meininki, niin saatetaan loppuun tässä näin Coloradoa vastaan. Yes, voitto. Yes, yes, yes. Mahtavaa, nyt oli hyvä. Nyt pystyy iloitsemaan voitosta. Losia vastaan kuitenkin 6-1 tappio. Okei. No niin, sitten on aika tehdä ihme San Joseeta vastaan. Kun on kotipeli, ottakaapas tosta voitto. Tehkääsi. Ei ne tehnyt sitä, kun 2-1 tuli tappio nähtävästi. Ja kun näitä kaikkia katsoo tänään, niin tossa on yksi kotipeli. Ja tässä on yksi kotipeli. Elikkä noin molemmat kotipelit pitää voittaa, joten mä hoidan ne. Kattokaa vaikka. Homma menee silleen, että simuloidaan. Ja sitten katsotaan, että jos mä oon tappiolla, niin hypätään kentälle. Simuloi. Joo, anti mennä, kyllä, kyllä. Ei AHL:n puolelta ole semmosia tavoitteita, että... Okei, okei. No niin, simuloidaan erä. Eräsimulointi valmis 0-0. Simuloidaan erä. Ja 3-0, kyllä. No niin, no niin. Jatketaan simulointia. Ja katsotaan, kuinka nopeasti tää menee oikein. Aika hitaasti menee. Voisi nopeuttaa. Katsotaan, jos nopeutetaan yhdellä. Nyt se menee tommosella tahilla. Okei, toikin on vielä aika verkkainen tahti. Nopeutetaan taas. Nyt se menee tommosella tahilla. About semmosella 0.5 minuutin. Okei. Toi on mun mielestä ihan ok tahti. Koska jos sitten se menee siitä vielä yhden pykälän paremmaksi, niin sitten se oletettavasti on jo minuutin tahti. Ja silloin se meinaa sitä, että... Se on jo vähän liian nopea. Mun mielestä 45 sekunnin semmonen tauotuksessa se olisi kaikista optimaalista. Toi on 4-0. Simuloidaan loppuun. Ne tuli vielä 4-2. Huhhuh. Okei. No niin. Kaikki jää sitten siihen viimeiseen peliin Vancouveria vastaan kauden päättyessä. Jatka taas. Sitten tuli voitto. No niin. Ja sitten voidaan simuloida siihen kauden vikaan peliin. Aha, Hansa on parantanut peliä nähtävästi. Jotenka vielä kauden loppuun mentäessä
viimeiset tänkkaukset tältä erää. Otetaan tuohon Vancouverin matsiin sitten. Nyt tulee kuitenkin semmoinen hullu voittoputki näissä vikassa kolmessa pelissä, joka johtaa siihen, että ei saadakaan ykkösvarausta tai mitään muuta vastaan. Mutta kyllä muuten niin tänkkaus onnistui loistavasti. Siis kerta kaikkiaan. Kykenet siihen toimikseen, että pistetään SHL:ään 8 viikoksi. Tän mä oon kaavailut jo. Noin. No niin. Losia vastaan. Okei, okay, kunnon paikallisvastustajia täällä näin. Omasta divisionista kaikki. No niin, vihdoinkin Reinhardt voi tulla takaisin. Huhhuh, menihän tässä. Morrissey on noussut 82. Ja se on reservipakki sen rooli. Ai. En mä haluu nostaa sitä NHL, kun sit siihen tulee kuitenkin niinku asenteen flippausta ihan huolella, jotenka pistetään Reinhardt takas kehiin ja nostetaan se tuohon ykköspariin. Ja sillä on nykyään F2-rooli, vaikka kokonaisuus on vähän laskussa, ei se haittaa. Ja losimatsissa kävi siten, että nähtävästi siitä tuli 5-4 rankkarivoitto. Okei, San Jose, liigan johtaja käytännössä. Bennett takas. Letestu on pudonnut jo 7-6. 7-6. Aina on se joku yksi jätkä siellä nähtävästi, jolle siis ei vaan maailma riitä tai jotain muuta vastaan. Pelkään noita tapauksia sitten myöhemmin, kun tulee sitten myöhemmillä kausilla vähän jotain, niinku oikeesti jotain menestystäkin tavoiteltua, niin sitten käy jotain muuta. Ei oo totta, ne voitti ei voittanutkaan. Okei, 5-3 häviö. 2 peliä putkee Vancouverin vastaan runkosarjan päätteeksi, ja Sam Bennett loukkaantuu uudestaan. No niin, sehän on yllätävää. Joo, Konrad on takas. Vikoihin peleihin. Ja Vancouverista 3-2 rankkarivoitto, mutta onneksi Vancouverkin sai siitä pisteen. Ja siinä on sitten viimeinen matsi. Omistajan tyytyväisyys mahtava. Omistajan tavoitteessa on jotain yhtä pykälää siellä. Mitä? Toissijaiset tavoitteet. Häh? No joo, nyt on paikka ottaa se viimeinen tavoite runkosarjan viimeisessä matsissa. Tästä lähtee. Joten simuloidaas nyt tämä viimeinen ottelu tältä kaudelta NHL:n puolelta. Ja hassi hassi, sitten simuloidaan eka erä. 1-1, okei, okay, ei paha. Toinen. Se on yhä 1-1. Okei, jatketaan simulointia. Nopeutetaan. Vielä vähän. Nyt se menee minuutti kerrallaan. 15. Siis hei nyt please. Vähän tuuria mukaan. Noniin, 2-1 sieltä. Näin. Jaha, 2-2. Hei. Te ette voi tehdä tätä mulle. Te ette vaan voi. Ette voi. Noniin, 3-2. Loistavaa. Ei ne voi tulla sieltä tasoihin. Eikä ne tullu, ja sit tuli 3-2 voitto. Noin, 3-2 siitä. 20 kotivoittoa alle. Ja siihen se päättyi. Nonni, 34-4-2-6. Sen kauden rekordi. NHL runkosarja on päättynyt. Omistajan tavoitteet arviota. Hyvää työtä. Onnistui. 20 kotivoittoa, 20 tonnia. Ja sitten tuli 20 tonnia lisää. McDavid lopulta pääsi 76 pisteeseen ekalla kaudella. Ylivoimaisesti siis luonnollisesti paras täältä, mutta Bärtsik jopa 48. Cassian 41. Nugent Hopkins vähän pettymys, vaikka kokonaisuus on jo 88 ja rooli ykkösketju hyökkää. No se on mukavaa se. Hanzala, no se oli toisessa joukkueessa suuremman osan. Draisaitlilla on jotain asenneongelmia, ei siinä. No Mestnikov toinen joukkue, pakit ei kyllä kauheasti. Miinus 20 Letestulla siellä, no se on vaan ite niin huono ja kaikkea muuta. Katsotaas miten nää vahvistukset oikein. Stolli lopulta 21 peliä, Konrad on toinen joukkue kauan. Ja Pardi 0+1 tehoilla siellä on se loistava. Ja samoin sitten maalivahtiosastolla Rakhovina 5 peli, 1 voitto, 4 häviöä. On se kova. Rämö 29 on kyllä ihan sekaset nää statsit näistä treideistä johtuen näillä kaikilla täällä. Katsotaan sitten koko liiga.
Ja täällä näin lopulta torjuntaprosenttitaistelun taisi viedä Quick, eikö näin? Joo, Quick, Price, eniten voittoja, olisiko joku Martin Jones täällä, 43 voittoa, sitten Crawford, Holtby, Bishop, Price, Varlamov. Katsotaan tulokkaspelaajien pörssi. Miltäköhän näyttää? Varmaan Matthews, mitä? 71 pistettä. 71 pistettä. Marner on 86. Oho. Oho, mutta hei, kattokaas. Laine voitti tulokkaiden maalipörssin. 21 maali. On se kova. Ja aika puhtaalla pelillä. 10 jäähyminuuttia. Joku Joe Thornton voittaa pistepörssin 37-vuotiaana. Ja Sale joutuu eläkkeelle heti tämän kauden jälkeen, koska simulointimekaniikat. Taylor Holli, 93 pistettä ja 50 maalia. Missä Sovetskin on täällä? Vaan 42 maalia. Vaan. Holli ja Kane paljon paremmat täällä näin. Ja syöttöpörssissä Thornton ylivoimainen. Joku Adam Henrik, no koska se oli Taylor Hollin sentteri täällä. Plus miinuksessa toivottavasti joku mun jengiläinen on siellä. Vlasic plus 3-3. Ja enpä näe. Enpä näe omia tiimiläisiä tuolla oikein ostaan ollenkaan. Ylivoimamaaleja eniten. Miksi laittaa heti sen nollan sinne aluksi? Joukkuetilastoissa. Kattoo, että mihin päädyttiin. No, luonnollisesti sinne oman divisionan viimeiseksi. Nähtävästi. Ja koko NHL-osalta San Jose voitti runkosarjan 119 pisteellä. Ja viimeiseksi tuli Edmonton Oilers loistavalla tänkkaussuorituksella pisteen erolla. Jotenka aivan loistavaa. Siis tää on ihan mahtavaa kerta kaikkiaan. Draftissa varmaan olisiko Timothy Liljegren siitä sitten vaan. Miten ois? Koska Nolan Patrick siis, no joo, jos tulee ykkösvaraus, niin kannattaako sitä Patrickia ottaa sieltä, kun mulla on kuitenkin jo McDavid ja Nugent Hopkins täällä. Ja Draisaitl. Ja kaikkea muuta kivaa. Muuten niin Buffalo, Carolina, kattokaa nyt, kun nämä divisionat toimii, miten toimii, niin Vancouverkin pääsee pudotuspeleihin. Siis on siinäkin. Ja seuraava ero menee sitten lineaarisesti, tai siis niinku järjestelmällisesti, että kaikki loput parhaimmat sitten on täällä näin. Nashville, Chicago, Tampa, Montreal. Kattokaa nyt, Winnipeg täällä näin. Mitä kummaa? On se kyllä. On se kova. Muut nää on ehkä jopa semmosia selkeitä, mutta ei kummallista. Mites se Philadelphia? Philadelphiakin lopulta petras tohon noin. AHL:ssä on vielä runkosarja käynnissä, niin katsotaan AHL-tilastot vasta kohta noin sillään. Tässä lukee, että simuloi varaustilaisuuteen. No mitä? No en varmana. Täällä on vielä pelejä jäljellä. Kun vaihdetaan AHL:n puolelle, niin otetaan tuosta AHL-runkosarja loppuun. Tää näyttää paljon yksinkertaisemmaltaan. Nähtävästi voittoja tulee ja hyvät on rekordit tuolla noin. Siltä näyttääpi. Rankkari häviö ja häviö siitä niin runkosarjan päätteeksi. Pukukopin kemia 78 AHL, no se on paljon parempi kyllä. No niin, ja sieltä saatiin SHL:sta pakitkin sitten tehtyä, eli Liljegrenit sun muut. Ja maalivahdeista, niin ei mua kyllä kiinnostakaan. Mä hyppään samaan tien tänne SM liigaa ja pistän, että hyökkääjät 3 viikkoa. Noin. AHL runkosarja on päättynyt. Simuloidaan tuohon ekan päivän kohdalle ja sitten katsotaan AHL:n pudotuspelit, miten menee. Muuten eikö täällä tilastokeskuksessa nyt pitäisi olla jotain muutakin jänskää, niin kuin esimerkiksi playoff-kaaviot sun jotain muuta vastaavaa. Niin joo, AHL:n tilasto piti katsoa, mutta sitten pudotuspelikaavio. Täällä kumpikin. Elikkäs tuommoiset näyttää AHL, NHL:ssä, Winnipeg, Chicago, Nashville, Dallas, Losi, Vancouver. Jaa. No, noita sitten seuraillaan tässä, mutta AHL-tilastoissa Jesse Puljujärvi, vaikka oli kakkosketjussa, niin nähtävästi silti hoiteli hommat kotiin täällä. 56 pistettä AHL-runkosarjassa, joka oli nähtävästi 68 pelin mittainen tässä nyt sitten. Mitäs kummaa? Slepyshov oli vähän loukkaantuneena muuten, mutta muuten näyttääpi aikas hyvältä täällä Kasperi Kapaneenkin. Ihan hyvin siellä niin. Puljujärvi kokonaisuus 80 siis todellakin. Näyttääpi tommoselta. Siellä on 91 ketteryys nykyään olemassa. Ja Morrissey teki aika paljon pisteitä pakin tontilta. Se on kyllä
sanottava tähän väliin. Jo, rooli reservipakki, no kummallista. Entäs maalivahdessa sitten pelattiin lopulta siten, että Fukalle peräti 5-0 peliä. Pelit meni lopulta 4-1-29. Sä oot nyt farmi ykkösmaalivahti, joten se ei haittaa. Ja Brosua on ihan farmi kakkonen, jotenka kivasti menee nää potentiaalit täällä. Toimii, sen on sanottava. AHL:n pistepörssi, kuka voitti? Tää on jänskä nähdä, koska en tiedä oikein. 74% Stanislav Gagliev ja Petri Muller 73, Colin Donald 70, maalipörssin voitti Joel Värmen 31, en mä tiedä mitä se oikeesti lausutaan, Joel, se on niinku Eellä on noi pisteet siinä päällä. Ymmärrätte mitä tarkoitan Wheelin kohdalla siellä. Ja kuka dumppas AHL:ssä ihan huolella? Se näkee varmaan plusminustaksessa. Binghamton, Tuskon, ei toistu joukkue nähtävästi noin usein siellä, niin siitä ei voi päätellä oikein. Joten lähdetään katsoa, että miten. Ei, pysäytä. Se onneksi simuloi vaan 2 päivää. No niin, hyvä. Siitä 4-3 voittoa ekasta matsista. Sitten toinen matsi. Heti kun on nämä ekat kierrokset, niin sitten on kyllä joo, jatketaan vaan. Sarja on 1-1. Ja tämähän on vaan 3 voitosta. 5-1 voitto. No niin, jätkät hei, viekää sitä eka kerros. Ei ne vienyt sitä. No niin, tehdään pieniä muutoksia kokoonpanoon. Vois vähän niinku heittää McDavidin tonne noin niinku jyräämään kaikki mahdollinen. Mut mä heitän Pitlikin, koska sen kokonaisuus sentään. No niin, AHL-ketjut näyttää nyt tommoselta. Pitlik tohon 3. ketjuun. 3 nää ekaa ketjuu on kyllä AHL-tasolle ihan älyttömän hyviä, mut pakeissa ei joku oikeastaan, no pakeissakin 2 ekaa pakkipari on kyllä hyviä. Ja näillä ketjumuutoksilla nyt pitäisi hoitaa joka kerros loppuun tästä näin. Mä niin toivoisin, että nyt nämä jätkät pystyis nyt oikeesti hoitaa tän homman. Muuten me ei katsottu AHL-joukkuetilastoja sitten kuitenkaan. No, eipä päästy omassa divisioonassa edes ykkössijalle. Siellä oli näköjään Texas vähän parempi. Ja koko liigan mittakaavassa niin romahdettiin 6. siellä. No on tuo kyllä hyvin kuitenkin, mutta joku Toronto Marlies tuolla kuitenkin sitten. Ja sitten täällä ihan alhaalla Iowa Wild, siis ei mihinkään. Minnesotan tulevaisuus näyttää koruttomalta. 7-7 hyökkäys, 8-1 puolustus, 7-4 maalivahtipeli. Joten simuloidaan nyt sitten tämä tästä. Ja oi että jos vois varmaan päättää videokin pikkuhiljaa tähän näin. Ja sitten seuraavassa videossa sitten mennä aina tonne No niin, eka erä tästä. 1-1, okei. Okay. Toinen erä, 2-2, no niin, no kiva. Niin et sitä, että jos tää nyt tulee tappio tästä, niin katsoo nää AHL:n pudotuspelit loppuun, mutta sitten niin jatketaan varmaankin tosta varaustilaisuudesta ja edetään kesä aina tonne harjoituskauden loppuun. Ja sitten aloitetaan uutta kautta sitten sen jälkeen, mutta muuten, niin jatketaan simulointia ja pistetään nopeutus siihen 0.5 minuuttiin. Jaha, ne menee 3-2 johtoon. Ette te oikeesti voi olla tosissanne. Mä luotan teihin, että te pystytte tulemaan sieltä tasoihin. Noni, ylivoima. Ei. Jätkät hei. Ette te voi tehdä tätä. No niin, hyvä. Sieltä niin. Ja jatkoaika. Okei. Jatkoaika tietää sitä, että nyt hypätään kentälle. Miten niillä on noin kova pakisto? Ne on varmaan jotain ihme skuderia siellä sun muuta hauskaa. Puljärvi. Keskellä on tilaa. Tehkää se, ei. Ihan siitä, mutta siinä on paikka taas. Nyt se veti sitten kämmen alas lepysee, ihan vieläkään. This is goddamn intense. No niin, ja sitten siinä paikassa. Ei vieläkään. Hirveetä painetta. Pitlik näin. Näin se tuli se maali sieltä, niin. Ja sieltä mennään jatkoon.
Loistavaa, kerta kaikkiaan. Kyllä tuosta statsista näkyy, että kyllä viemistä oli. Lievää semmoista, mutta kuitenkin. Ja pitlikki heti tähdistä. Pudotuspelikierros ohi ja sit sieltä tulee heti se Texasi vastaan. Texasi tulee vastaan. Ai, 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 ai. Nyt se on sitten jo neljästä pelistä. Eli 1, 2, 3. Mennään tohon näin. Ja sitten jos menee pieleen, niin testataan uudestaan. 2-0 turpii. Tyler Pitlick on loukkaantunut. Jahas. Ei hyvältä näytä. Otetaan taas parhaat ketjut ja sitten mä muokkaan tän niinku tää pitää ollakin. Elikkäs. Ja nyt toivoisin, että se saisi sen jatkoaikavoiton sieltä. No niin, 1-1 sarja. Texasia vastaa 2-1 sarja johto. No niin. Ja tääkin sarja menee tiukille. Tästä tuli varmaan tappio. Joo. 2-1 tappio. 2-2 sarja. Ai voi. Tuli sitten tappio sieltä taas. Mennään liikaa vetää pakkeja 2 viikkoa. Sitten on taas pakkovoiton paikka. Katsotaan snoppee, että miten's täällä. No niin, Manitoba on menossa. Toronto Marlies yllättävissä vaikeuksissa. Entäs NHL:ssä sitten? No, täällä on jo toisetkin kierrokset menty, eli siellä on Dallas ja Chicago on vielä 7 pelin jäljellä. Washington, Detroit, konferenssifinaali. Losi toinen, joka voitti oikeasti San Joseen siellä vielä. Simuloi ottelu. Ja nyt älkää jätkät, hei. Siis, please. 1-1, okei. Okay. Toi ei oo paha vielä. Sitten. 1-1 taas, okei. Okay. Sä aiot piinata mua näköjään näillä. Okei, no niin, Texas menee 2-1 johtoon. Ei kiva, ei hyvä. No niin, hyvä 2-2 sieltä. No niin. Nyt jätkät oikeesti. No niin, taas ylivoima. Ai. Vika kymppi 2-2 siellä. Älkää nyt tehkö sitä 3-2 maalia. Mennääks taas jatkoille? Mennääkö? Mennään. Texasia vastaan jatkoilla. No niin, tästä lähtee E2 Puljujärve. Jii! Ja heti ratkaisee. Siis tää oli oikeesti supertähdellä ja heti eka veto meni maaliin. Kyllä näin on. Puljujärvi 2+0. Okei, no taas mennä. Simuloidaan. 3-2 jatkoaika voitto tosta. No niin, simuloidaan yksi erä. 1-0, okei. Toinen. Se on jo 3-0. Joo, nyt kyllä väsyttää. Kello on 2.35 yöllä tällä hetkellä. Se meinaa sitä, että tästä kyllä AHL-jätkien kausi päättyy tästä näin. Siis aivan katastrofaalisten vaiheiden jälkeen. Tässä pelissä ei kyllä tullut mitään aikaiseksi. Ei oo totta. No, no. On kyllä pelit pelattu. No varmaan on kaikki menettänyt asennetta siitä hyvästä. Sitten vaan seuraava, että miten käy draftilotto arvonnassa tai tämmöstä hauskaa. Mähän kävin täällä 2 arviointikertaa vetämässä. Olisiko maalivahdit ja viikko? Kykyjen etsiä vaikka... Mene sinä vaikka... Viikoksi tsekin liikaa. Ei oo oikein näillä viimeisillä päivillä sitten oikein merkitystä tässä näin. Calder Cup Playoffs. Idän ja lännen. No, siellä on Texas Stars nähtävästi menossa kohti Calder Cupia, että siltä pohjalta. Ja se meinaa sitä, että tässä ei kyllä montaa päivää pitäisi mennä siihen, että sieltä se mestaruus lohkee. No niin, kausikorttien markkinoinnin päivitys. Olemme myyneet. Mun mielestä noi kannattaa säilyttää mun mielestä. Alakatsomatto ylihintainen. Yläkatsomatto ylihintainen. No, joo. Mennään VHL vielä. Ja nyt heitetään vaikka tonne koko loppukausi. Hyökkäät 3 viikkoa, vahvista toimeksianta. Yksi päivä vielä edemmässä. Nyt pitäisi olla kyllä täällä AHL voitettu. Ja olisikohan Texas. Ai, se on 3-3. No niin. Ne tuli sieltä vielä. Kohta sitten voi katsoa, mitä NHL:ssä kävi vastaavat. Ja
nyt se loppas. Texas Stars voitti kuitenkin Game 7 sitten yllättävästikin ja Stanley Cupin Los Angeles Kings. Täh. No niin, siinä on sitten. Texas Stars voitti, Los Angeles Kings voitti. Ja omistajan halukkuus muuttoon on noussut nyt matalaksi. Mitä kummaa. No, Washingtonia vastaan meni nähtävästi Game 7. Sentään. Ja kuitenkin Texas voitti 4-3 myös Manitoban siinä. Ai että, tuli sitten mestareille hävittyä taas. Taas vaihteeksi, sekin meni 7-pelissä. Texas kyllä teki taas kunnon päivätyöt tai hauskaa muuta vastaavaa. Pudotuspelien pistepörssi voitti Evgeni Kuznetsov, Kopitar 2-4 ja joku 9-4 kokonaisuus siellä, no se on kiva. Dauti on jo 9-5 kokonaisuus täällä. Toffoli 8-9, Backstrom 9-1, Ovechkin. Nouseeko noin kokonaisuus noin paljon, jos vaan pääsee pudotuspeleissä tolleen noin vaan pitkälle tai jotain muuta hauskaa. Ovechkin 15 maalia playerissa. No, Washington Stanley Cup finaaleihin. No tästä voisi lähteä. Onko näin, onko näin? Ja palkinnoissa kävi sitten silleen, että no joo. San Jose voitti runkosarjan. Ja Washington pääsi finaaleihin. AHL osalta. Täällä on aika paljon näitä joukkuepalkintoja sun muita. Se on hyvä, että AHL:täkin näkyy nämä palkinnot. Tää Toronto, Chicago. Mä en edes tiedä, mitä kaikkia palkintoja nämä on täällä. Mutta pelaajapalkinnot. Kaljev, Müller, Värmin, Morrissey. Mitä? Aha, paras puolustaja Morrissey voitti. Näin, kyllä. Mutta sitten NHL osalta pelaajapalkinnot. Thornton, Hartti, Thornton, Burns. Kato, mikä ihme. San Josesta kaikki nämä. Keini, Chicago. No toi oli itsestäänselvyys. Consmite kuitenkin Kopitarina. No niin. Priceille Vesina, Jonesille M. Jennings, Pietrangelo, mistäköhän hyvästä. Mistä hyvästä ne antaa ne näille ihme simuloinnissa, kun en tiedä. Perseron, Thornton ja Kane. Eiks toi ollut jaettu? No niin olikin, Hallin kanssa. Että semmoista. Oiskohan se siinä tältä erää? Lopetellaan episodi. Mitä jäi tästä sitten mieleen? Antakaa paukkua taas vaihteeksi. Mulla ei ole enää mitään lisättävää tähän. Tältä osin voisi katsoa vielä kerran tuon kalenterin tosta, että paljon on kyllä tehtävää off-seasonilla. Tossa on varaustilaisuus sitten. Mutta niistä sitten myöhemmin. Joten näkemiin tältä erää. Ja Oilersin johdossa jatkuu sitten osan 4 voimin NHL-varaustilaisuudella ja off-seasonilla ja harjoituskaudella. Näin olettaisin.